sen valitsema paidan väri toimii aivan hemmetin hyvin. On se hienoa taas toisen kerran peräkkäin teki tämän eilen ja tänään. Tunti ennen auringonlaskua ja älyttömän tasaista tuulta. Ja taivas repee, hienoa! Niin pimeetä, että ei kyllä enää näe. Täytyy lopettaa. En tiedä miltä tää näyttää kamerassa. Taivaanranta vielä kajasta, mutta rannalla on kyllä umpimustaa melkein silmää jo, mutta kamera varmaan vielä näkee. Minä en. No, mikä on? Tää on vaan niin hieno mesta. No niin, loppu ajatelmien vuoro. Voisi sanoa, että auringonlaskuaikaan niin tuulen tasaisuuden todennäköisyys kasvaa nyt. Ei täällä kannata käydä kuin auringonlaskuaikaan tai pimeänä. Tää on niin tasainen tuuli verrattuna päivätuuleen. Aivan käsittämättömän hieno mesta.